tarjolla. Hyvä siinä. Ja ne on oppilaspäättötyönä tehty. Ja muutenkin täällä voi kävellä ihan vapaana, että jos haluatte ottaa kartat tästä näin, niin saapi ottaa ja Kiesimuseoon voitte mennä. Nyt kun mennään tuonne sisälle, teillä pitäisi olla kaikilla semmonen lappunen. Saa tuosta Ristolta. Kyllä, Ristolta nimeä vastaan. Mennään oikealta sisälle. Tuossa on kahvipöytä, siellä on teille vettä, suolasta piirakkaa, siellä on erikseen gluteeniton, mutta kaikki on laktoosittomia. Tulevaisuudessa tulee maksuja. Niin se on se Google karttapalvelu, kun vaatii sen. Tai itse asiassa se on se softa, se oli sellainen normaali paikka siellä, missä oli nämä kaikki. Rekka tuli sieltä ja